Autossa vellohien ja piiru aromaattinen hönkä. Autossa on sisällä villakoira sekä 5 kuuma kolli ja sydämet sykkivinä. Meno on helvetin suomalaista, paikka on järvi Suomi, olemme jossain nelostien varrella. Huoli kiirinyt Helsinkiin, että periferioiden nuorisolla oli ennakkoasenteita ja ehkä jopa antipatioita. Flashbackia vastaan olimme kuulemma liian stadikeskeisiä. Vitut olimme asiakeskeisiä. Kiitos pahojen kielten aiheuttaman sekaannuksen. Aion kohdata ristiinnaulitsijamme. Samalla etsisin itseäni hiljaiseloa elävän savupirtin kansan keskeltä. Haluan ymmärtää luissani ja ytimissäni, millaista on olla suomalainen. Tahdon laittaa käteni äitimaan kamaraan, tuntea sormieni välissä synnyin maani mullan. Lande, sieltä ne vissetkin tulee, viljasta tehdään kuulkaas. Landelta jos tuvan saisin, ei kasva viljaa Helsingissä turha yhtään huudella parvekkeelta kaupungin. Loistavaa. Seuraavaksi Jere Haukka ja Kotkan Jere. Laita se pökälle piirrettä, niin vähän niin kuin